Yhteistyössä Fiksus. Auton varaosat, varusteet ja huollot reilusti merkkisi mukaan. Me tavattiin Ollin kanssa joskus 2000-luvun alkupuolella Kotkassa, Kotkan meripäivillä, ihan sattumalta. Ja heti huomasi, että meidän on helppo keskustella yhdessä ja pikkuhiljaa meistä tuli kavereita. Usein Olli soitteli pitkiä ilta- tai joskus jopa alkuyöpuheluitakin ja puhui omista ongelmistaan tai bändin ongelmista tai mistä milloinkin. Ja tietenkin jääkiekosta, koska kumpaakin kiinnosti Olli ja porilainen jääkiekko, minua hämeenlinnalainen. Ja Ollissa oli semmoinen, niin kun heti alusta alkaen niin huomasi ja se ilmeni kaikessa, oli semmoinen suomalainen syvä rehellisyys. Puhuttiin mistä tahansa, niin Ollista löytyi semmoinen ymmärtävä ja vakavasti oman työnsä ottava henkilö. Ja parhaiten se näkyi lavalla, kun Olli oli lavalla, niin hän otti koko yleisön, koko salin haltuunsa ja piti sen näpeissään, kunnes viimeinen laulu oli laulettu. Ja ehkä siitä johtuen niin Ollin ihailijat täyttivät salit ja ostivat paljon Ollin levyjä. Että Olli oli koko ajan huipulla. Siinä välillä me tehtiin jopa 3 albumiakin yhdessä. Yhden, missä Olli lauloi sanoittamieni vanhoja lauluja, sitten lastenlevyn ja joululevyn. Varmaan niin kuin 2-3 jouluna Olli ehti tekemään joulukonsertti ja kirkossa oli ihmisiä, jotka olivat erittäin tyytyväisiä Ollin lauluun, koska Ollissa oli semmoinen rauha siinä levyllä ja tai siinä lavalla ollessaan tai kirkon alttarin edessä, missä hän teki. Ja hyvin harvalla artistilla, mä olen koskaan, vaikka heitä olen aika useita nähnytkin, niin huomannut sitä piirrettä, mikä Ollissa on. Hänelle se ei ollut vain huvia eikä viihdyttämistä, vaan hänelle se oli työ, jonka hän otti todella sydämestään. Olli oli todellinen suomalainen artisti. Maailma on kaunis ja hyvä elää sille, jolla on aikaa ja tilaa unelmille ja mielenvapaus ja mielenvapaus. On vapautta kuunnella metsän huminoita, kun aamuinen aurinko kultaa kallioita ja elää elämänsä ja elää elämänsä. On vapautta valvoa kesäisiä öitä ja katsella hiljaisen haavan värinöitä ja elää elämänsä ja elää elämänsä. Maailma on kaunis ja hyvä elää sille, jolla on aikaa ja tilaa unelmille ja mielenvapaus ja mielenvapaus. On vapautta istua iltaa yksinänsä ja tuntea tutkia omaa sisintänsä ja elää elämänsä ja elää elämänsä.
vapautta vaistota viesti suuremmasta ja olla kuin kaikua aina jatkuvasta ja elää elämänsä ja elää elämänsä. Maailma on kaunis ja hyvä elää sille, jolla on aikaa ja tilaa unelmille ja mielen vapaus ja mielen vapaus ja mielen vapaus ja mielen vapaus. Jukeboksin luona välähdyksen nään. Hän on siinä, hän on aave, savu hehkuu ympärillään. Mehän oltiin tovereita, turha muistuttaa. Ja me tehtiin, mitä tehtiin, ei tehtyä tyhjäksi saa. Ote otteestaan, mun irtos aikoinaan. Ja mä näin, hän alkoi poispäin poisumaan. Jospa antaisit hetkisen aikaa, antaisit unohtaa. Mä veikkaan, et kuitenkin kerran kimpassa kummitellaan. Vaan mä hoidan tän elämän ensin päivän kerrallaan. Mä veikkaan, et kuitenkin kerran kimpassa kummitellaan. Jukeboksin luona hän rimmaa hymyään. Hän on haamu, hän on henki ja tietoinen niin tyylistää. Hän mukaansa minua tahtoo. Tämä malttamaton, eikä kuuntele puheita siitä, et vielä liian aikaista on. Ote otteestaan, mun irtos aikoinaan, ja mä näin, hän alkoi poispäin luisumaan. Jospa antaisit hetkisen aikaa, antaisit unohtaa, mä viikkaan et kuitenkin kerran. Kimpassa kummitellaan, anna hoidan tän elämän ensin päivän kerrallaan. Mä veikkaan, et kuitenkin kerran kimpassa kummitellaan. Aikoinaan, ja mä näin, hän alkoi poispäin luisumaan. Jospa antaisit hetkisen aikaa, antaisit unohtaa. Mä veikkaan, et kuitenkin kerran kimpassa kummitellaan. Anna hoidan tän elämän ensin päivän kerrallaan. Mä veikkaan, et kuitenkin kerran passa kummitellaan.
No, henkilökohtaisesti mä jään eniten kaipaamaan Ollin käsittämättömän hyviä juttuja. Se oli hirmu hyvä jutunkertoja ja tota niin, innostunut esiintyjä myöskin pienemmillä areenoilla. Monet laulut kertoo, kuinka juodaan, kuinka perhe ulos potkitaan. Monet laulut kertoo, miten lyödään, ja kuinka rikkaudet kokoon haalitaan. Ei ole mies eikä mikään, joka ei lyö, joka ei tappelua aikaiseksi saa. Olet kova vasta, kun on musta vyö. Kuka uskaltaa enää rakastaa? Laulu rakkaudelle, tosi koville hemmoille, tytöille, jotka uskaltavat tunnustaa. Kuinka paljon merkitsee, kun on joku, jota rakastaa? Moni mies päättää porun kaljatuoppiin, kun kysyt miksi työpaikan syy. Pomo painaa päälle eikä oikein kulje, ei ole ketään, kelle tämän kertoisin. Meistä kukaan ei ole niin vahva, että yksin tämän polun taivaltaa. Kyllä jenkeissäkin vaihtuu valta, kun näänsi joskus kuolla kutsahtaa. Laulu rakkaudelle, tosi koville hemmoille, tytöille, jotka uskaltavat tunnustaa. Kuinka paljon merkitsee, kun on joku, jota rakastaa. Laulu rakkaudelle, tosi koville hemmoille, tytöille, jotka uskaltavat tunnustaa. Kuinka paljon merkitsee, kun on joku, jota rakastaa. Fiksus. Merkillisen reilu. Kato, sieltä se Marjatta täti tulee sen uuden poikaystävän kanssa. Mm. Se löysi sen kuulemma Tinderista. Hei! Jaakko. Hei, ihana nähdä! Bonjour! Aika överi. Joku just hyvä. Monakolainen olisi ollut liian överi. Siksi uusi Arla-lempi on sipoolainen. Hei!
OMG. Hiilikellari huonattu. Siirrytään yläkertaan. Tää tyttö ryhtyi just kasvissyöjäksi. Mitä sillä lailla sitten? Sehän on perjantai. Eli Yle päivä! Kerro, tiedätkö edes itse? Oletko ajatellut, kenen takia sinä teet tämän kaiken? Sen, mitä teet juuri nyt? Kaikki on mahdollista. Voit saada enemmän, mutta sinun täytyy tahtoa. Ymmärtää nyt. Tehdä päätös. Vuoden päästä tästä hetkestä kaikki voi olla toisin. Sinun tahtosi on tehty pienistä päätöksistä. Me Säästöpankissa autamme sinua säästämään siihen, mihin tahdot. Pringles has entered the game. Olisit käynyt Specsaversillä. Kun ostat silmälasit, saat linssit ja lisämukavuudet puoleen hintaan 9. kesäkuuta asti. Tossa on Mats. Sillä on semmonen juttu. Se tykkää aina istua jonkun viereen. Me kaikki tykätään eri jutuista. Ja se on täysin luonnollista. Raikas, luonnollinen maku, gelatiiniton, luontaiset värit ja maut. Fazer Tutti Frutti. Missä elämä tuntuu? Siellä Rela. Joka päivän maitohappobakteeri. Apteekista. Mitäs me pistettiin leivän päälle ennen kuin oli Flora? Kasvipohjaiset tuotteetkin auttaa ilmastonmuutosta vastaan. Niin kuin toi Flora. Mitä useampi sukupolvi, sitä parempi. Levitetään hyvää yhdessä. Nelosen koko kevät on ollut oikeaa TV-ensiltä huumaa. Huomenna ei laiteta Pekkaa pahemmaksi, kun tarjoamme sinulle huippusuositun tieteistoiminta-elokuvan Guardians of the Galaxy 2-osan. Mukana tietysti myös Pikku Groot. All right, everybody, stand down! Nelosen leffaputkessa. Maanantaina. Nuija ja tosinuija. Tiistaina. Avengers. Age of Ultron. Now I'm free. Keskiviikkona. Kummeli kultakuume. Ja torstaina. Django Unchained. Auf Wiedersehen. Remember me? The hell you say? Battle on ihan idiot. Hey! Kotivideot. Uudet jaksot alkaa perjantaina 8. Nelosella. 40-vuotias mies harrastanut seksiä 53-vuotiaan naisen kanssa. Jäänet nalkki. Onhan tää sellainen keissi, että en mä tätä minä missota. Tää voi vähän kirkasta. Syke. Uudet jaksot perjantaista alkaen Ruudussa. Ja ensimmäiset 2 jaksoa myös 9.4. Fiksus. Merkillisen reilu. Olli oli hyvä johtaja. Ja sillä oli niin kuin visio. Sillä oli visio siitä, että bändillä pitää olla hyvää musaa ja bändin pitää hoitaa hommansa kunnolla. Ja Olli löysi
hyvää musaa, löysi hyviä musan tekijöitä ja näin päin pois. Teki itsekin hyviä biisejä. Ja muutama niistä, niin kuin, esimerkiksi minun ja Ollin yhteisistä kappaleista, niin kyllä ne muutamat tuli todella hyviä. Ja Ollilla oli visio. Ja sitten se ei jäänyt jauhamaan niin kuin, oman visionsa kanssa sille, että minä, vaan kun se ymmärsi, että hän tarvitsee apua, ja se pyysi apua ja löysi. Tämän ahtaan pikku kaksion, tai kotihan se on yhteinen. Makuuhuoneen oveen raotan, on siellä hämärää. Heidän näen nukkuvan, en tahdo herättää, vaan siihen jään. Ja musta tuntuu, et voi luopua mistä vaan, kun mä heidät pitää saan. Lähelläin, siis musta viis, voin luopua mistä vaan, voin tehdä tappavilta työtä puolestaan. Pystypäin. Eihän perhettä liene aivan sellainen, kuin on telkkarissa perheet nää tila-automainosten. Tiedän sen. Nojaan ovi pieleen, kuuntelen, ne siellä hengittää. Pari unen näkijää, en tahdo herättää, vaan siihen jää. Ja musta tuntuu, et voi luopua mistä vaan. Kun mä heidät pitää saan lähelläin, siis musta viis, voin luopua mistä vaan, voin tehdä tappavilta työtä puolestaan, pystypäin. Kautta heiltä saa ja pystyn antamaan. Voin luopua mistä vaan. Voin luopua mistä vaan. Ja musta tuntuu, et voi luopua mistä vaan, kun mä heidät pitää saa. Lähelläin, siis musta viis, voin luopua mistä vaan, voin tehdä tappavilta työtä puolestaan, pystypäin. Aamu valkenee, valaisee jo eteisen, yhteisen. Itsellä henkilökohtaisesti, kun olen ollut 3-14, kun olen ruvennut kuuntelemaan yötä ja Ollin biisiä ja näin, niin
niillä on tosi suuri ja semmoinen syvällinen merkitys, että se ei ole vaan mikä tahansa bändi. Ja ne sanat, niin ne on niinku itselle tiedäksä se juttu. Ja sitten toki Olli niinku persoonana ja se esiintyminen, että et, ei tule toista Ollia eikä toista yötä itselle. Että et se on. Joo, no äiti on tosi paljon Ollia kuunnellut, kun mä oon ollut pieni. Eli on sitten äitin kanssa sitä kuunnellut ja ihan tähän päivään asti, niin on sille tullut aika iso merkitys, koska se on yhdistänyt meitä tosi paljon. Mä jään eniten kaipaan sitä, että mä en pääse enää keikoille. Et se on ehkä se, että koska niistä sai hirveästi voimaa ja kuitenkin mä oon niin paljon yön keikoilla kulkenut. Ja sitten siinä itsellä meni se melkein viikko siinä, että sä leijut, kun se fiilis on niin hyvä ja se semmoinen niin kuin se yhteenkuuluvuuden tunne siinä yleisössäkin, se on niin mahtava yön keikoilla. Että mä oon paljon kulkenut eri artistien keikoilla, niin jollain lailla mä koen, että yö on ollut aina erityinen. Ja toki itsellä se, kun se on ollut nuoruudesta asti, niin sillä on ihan eri merkitys kuin muilla. No totta kai Ollin kasvoja jää kaipaamaan ihan niin kuin siellä TV-ruudussa. Että se oli kuitenkin The Voice of Finlandissa. Ja sitten se on ollut myöskin tuossa Vain elämässä, että se on ollut niin iloinen hahmo siellä. Nyt yhteen liittyneinä kuin sormet rukoukseen päivän lyhetessä. Keittävät iltaten, kadu eivät mitään, kun valo painuu pois. Ja harmaa ohimoilla, kuin valkokultaa ois. Vaan kynnetön on kylmyys tuon lämmön rinnalla. Niin vähän paha pystyy rakkauden pinnalla. Vaikka vuodet vierii urakoiden urteitaan, he ovat toisillensa kauneinta päällä maa. Se oli vasta eilen. Se valssi kesäinen, se suunnelma ja hehku, se kiihko nuoruuden, se pienokaisen itku ja arki armoton. Se mitä heille suotiin, ne kierrot auringon, vaan kynnetön on kylmyys tuon lämmön rinnalla. Vähän paha pystyy rakkauden pinnalla. Ja vaikka vuodet vierii urakoiden urteitaan, he ovat toisillensa kauneinta päällä maan. Katoavat taivaaseen tai minne vaan, virtaan sukupolvien tai suureen unholaan. Me tänne jälkeen jäävät, kuinka osaisimmekaan jäädä heidän laillaan toisiamme katsomaan. Niin kynnetön on kylmyys tuon lämmön rinnan. Paha pystyy rakkauden pinnalla. Ja vaikka vuodet vierii urakoiden urteitaan, he ovat toisillensa
ovat toisillensa kauneinta päällä. Muistan Ollin reiluna, sanojensa mittaisena miehenä, joka aina vastasi puhelimeen. Nämä palautteet biiseistä oli tosi rehellisiä, tosi suoria. Ja hyvä niin. Senkin takia Ollin kanssa oli äärimmäisen helppoa tehdä yhteistyötä. Ohjeet ja toiveet tulevista yöbiiseistä aina vaihteli vuosien varrella, mutta aina jokin visio oli Ollilla selkeä. Muistan alkuvaiheesta tällaisen ohjeen. Ei sitten Kleemolla mitään hattaramaista. Sellaista en pysty laulaa. Tätä seuraavaa viimeiseksi jäänyttä lauluamme tehtäessä Olli ohjeisti näin. Nyt tehkää tosi valoisa ja toiveikas biisi. Yllätetään ne. Mä asunut oon taloissa, joista puhutaan, että ne tarjoo kaiken, mitä onneen tarvitaan. No puhua saa, on silti kyllä huoneissa, jos kaikki tärkeä rakenteisiin varkain häviää ja hoitamatta jää. Se mitä mulla kanssasi on, nousuissa auringon, on enemmän kuin mikään milloinkaan. Mitä jos mä rakastan sua enemmän kuin rakkaus tarkoittaa? Mä sanon tuhat kertaa tahton ja kello soittaa saan. Mitä jos mä rakastan sua valomuoteen seuraavaan? Saanko sormusta sormes laitan? Ja seinät ja mulla tutkaavat ovien. Joo, sä opetit sen, mitä ei saisi unohtaa. Ja mitä täytyy vaalia ja minne kurkottaa. Se mitä mulla kanssasi on, nousuissa auringon. Sorry.
Luuria, mä metsästän. Luuria, mä metsästän. Saalista huipputarjoukset nyt. Telian huikeat luurin metsästyspäivät ovat taas käynnissä. On loistava uutinen, että vihlovia hampaita voidaan korjata. Hampaiden vihlominen johtuu paljastuneista hammasluun kanavista. Sensodyne Repair & Protect -hammastahana muodostaa kovan korjaavan kerroksen hampaan pinnalle ja estää vihlomista. Mä suosittelen itse Sensodyne Repair & Protect -tahnaa kaikille mun potilaille, joilla vihlovat hampaat. Me halutaan tarjota sulle vain parasta. Suomen suurin ilmaiskonsertti. Johon me halutaan sut mukaan. Artistit, joita et voi missata. Sanni, Juha Tapio, Elli-Noora, Ellips, Anna Puu, Ville Valo ja Agents. Pyhimys. Radio Suomi Opin Helsinki-päivän konsertti 12. kesäkuuta. Me halutaan sut mukaan. Onni piilee pienissä hetkissä. Uudistuneet Fazer makeat piirakat ovat täyttä herkkua. Jokainen voi hyvin, kun saa olla oma itsensä. Myös iho. L300. Pysy skarppina. Bethover Focus. Fore uutuus. B-vitamiiniyhdistelmä vireyteen, jaksamiseen ja ajattelun tueksi. Apteekista. Markkinoija Ferman. Islannin tiet eivät ole sisuttomille. Mutta kuten lupasit, tänään mennään koulun pyörällä, ei autolla. Ethän tuota hänelle pettymystä. Jatka vain, sanojesi mittainen mies. Arla and More, kerroskyyr kauralla. Uudet treenivaatteesi. Toimitus 1-2 päivässä. Boost.com. Fashion, kids, sport, beauty. Lentää vielä. Lentää, mutta ei lisäänny. Näön tarkastus 0 €. Varaa aika. Nissen.fi. Hei, mitäs me pistettiin leivän päälle ennen kuin oli Flora? Siis ihan tosi. Kasvipohjaiset tuotteetkin auttaa ilmastonmuutosta vastaan. Niin kuin tää Flora, jota te olette käyttänyt varmaan jotain 100 vuotta. Pienetkin teot vaikuttaa. Se on tosi easy. Kaikkeen täytyy vaan olla mukana. Mitä useampi sukupolvi, sitä paremmin. Levitetään hyvää yhdessä. Tötterö! Nyt olisi sitten taas Kenofesterit. Eli puolta suuremmat päävoitot tasolla 50. Mut hinta on sama kuin ennenkin. Keno, joka päivä. Toin kaiken. Hetki salaatit. Kaikki muu on helppoa, paitsi valinta. Voisit sä kertoa vielä siitä Janasta? Siinä on koskenlukutaitoa, heittotaitoa, oikeat perhovalinnat, solmuja, paikallistuntemusta, kalojen käyttäytymistä. Tietty, siellä on aina joku osuus tuuria ja sattumaa. Mä koitan pienentää sen tuuri- ja sattuman osuuden niin pieneksi kuin mahdollista. Jopa 0. Silakka, kuha, muikku, ahven, kirjolohi, kokonainen siika, merilohi, makrilli. Ja näin on hyvä. Kiitti. Taisiko olla muut? Luuria, mä metsästän. Luuria, mä metsästän. Saalista huipputarjoukset nyt. Telian huikeat luurin metsästyspäivät ovat taas käynnissä.
Kukulte suoraan sun huoneeseen, kylmin silmin verhojen välistä. Hunajalla sut voitelee, niin kuin kitaran saa sun vireeseen. Ulkona yössä tuuli soi, kun susi lauma ulvoo älissä ja sinä keinoin. No, pettävällä jäällä tuli, sillä on ollut valtava merkitys mulle kaiken kaikkiaan, että se oli tietysti sitten, kun se nousi hitiksi, kun se meni yölle, niin sitten mä sain uutta yleisöä sen myötä, että monet yöfanit sitten rupesi kiinnittämään huomiota mun musiikkiin myös. Että se oli jo ihan niin kuin siinä mielessä uralle, silloin 15 vuotta sitten about, niin kuin se oli iso laulu. Mutta sitten siitä tuli iso laulu myös muuten, että totta kai sitä kysyttiin multa tosi usein sen jälkeen keikoilla, että voiko mäkin laulaa sen. Ja aluksi mä kieltäydyin, kun mä ajattelin, että se on toisille annettu. Mutta sitten mä jossain vaiheessa sorruin sen laulamaan. Ja sitten tajusin, kuinka paljon mä tykkään siitä laulusta ja kuinka hieno sitä on laulaa. Ja upeita hetkiä on ollut sitten ne, kun ollaan saatu laulaa sitä yhdessä. Vanhan sillan luona taas, poika rinnan tyttö lasta, virran tahtoo ylittää, koskee kuohuvaan. He varoo katsomasta, edelleen he käsissään, pitää toisen kättä, tahtoo empimättä, heikkoutta toisen ymmärtää. Empimättä tahtoo virran ylittää. Matkallaan he suojan saa,
ihanneeton rakastaa. Et täällä toinen toistaan, vaikka polku pimeyteen joskus kuljettaa. Silti vielä loistaa usko tiehen yhteiseen. Riittäisikö täällä pettävällä jäällä yksi, jonka kanssa ei yksinäinen oo? Riittääkö se täällä pettävällä jäällä matkallaan? Me suojan saa pienistä hetkistä toisiaan vasten. Korkeuteen huokailen, arjelle tietämä maa torko lasten. Matkallaan me suojan saa pienistä hetkistä toisiaan vasten. Korkeuteen huokailen, arjelle tietämä maa torko lasten. Kun ilta viilee. Riittäisikö täällä pettävällä jäällä yksi, jonka kanssa ei yksinäinen oo? Riittääkö se täällä pettävällä jäällä matkallaan? Suojan saa pienistä hetkistä toisiaan vasten. Korkeuteen huokailee, varjele tietämän maan orpolasten. Matkallaan pettävällä jäällä yksi, jonka kanssa ei yksinäinen oo. Riittääkö se täällä pettävällä jäällä? No ei näitä kollegoja liikaa oo, joiden kanssa voi jotenkin jakaa näitä asioita sillä tavalla. Ja se, mitä mä kaipaan Ollissa ja mitä ehkä toivon, että osaisin itse niin kuin jatkaa toimimista samalla tavalla, miten hän toimii, oli se semmoinen vilpitön myötäeläminen kollegan menestyksissä ja paineissa. Et Olli ei koskaan ollut niitä miehiä, jotka olisi ollut kateellisia tai että toisen onnistuminen olisi ollut häneltä pois, vaan hän oli niin kuin aina vilpittömän iloinen, jos joku meistä pärjää tai jollakin menee hyvin. Ja hän oli niin kuin ensimmäisenä aina niin kuin puhumassa hyvää, ensimmäisenä suosittelemassa ja ensimmäisenä kehumassa niin kuin muille omia kollegoitaan. Että hänessä ei ollut sellaista kampittamisen henkeä ollenkaan.
varkain. Sä veit mun sydämen, vaikka tuntenut sua en. Kuin tosta vaan tein sen hymyllen, kuin varkain mä annan sulle sen. Ja päivän jokaisen, jonka kanssas kulkea saan, hallamme pyörii maa taas eteenpäin. Mä olin tekemässä Porin teatterissa konservatorion ammattimuusikoksi opiskelivien kanssa tällaista musiikkiteatteriproduktiota. Ja mä olin sitä niin kuin ohjaamassa niitä opiskelijoita siellä. Ja sit me oltiin lounaalla ja silloin mun kaveri laittoi WhatsApp-viestin, että onko totta, että Olli Lindholm on menehtynyt. Ja mulla meni niin kuin, mä olin ihan, että ei tää on joku vitsi. Että onks nyt aprillipäivä? Että mitä tapahtuu? Ja sit mä yritin soittaa Suville. Mä en saanut Suvia kiinni. Ja sit alkoi niinku tulee pelko tonne takaraivo, että tää voi olla totta. Ja sit mä aloin siellä somee. Mut tää oli mun järjestys, että mä soitin ekaks Suville. Ja no sitten ei mennyt kovin kauaa, niin sit Suvi soitti mulle. Ja sit me ei pystytty puhumaan mitään, kun me vaan itkettiin. Se tuli sitten selväksi siinä, mitä on tapahtunut. Mun ystävä sanoi, että Mitra, että nyt on semmoinen juttu, että sä et ehkä välttämättä usko tähän. Mutta et hän toi mulle vettä ja sit siinä hän sitten kertoi mulle. Ja mä en uskonut siihen, mutta kesti pitkään niin kuin ymmärtää sitä. Mä olin monta tuntia niin kuin hiljaa ja mä en pystynyt tekemään mitään. Näinä öinä mieli matkustaa, se kulkee missä tahtoo. Mä päätän en saa polkujaan, vaan joudun valvomaan ja matka seurannaan. Nähdä palvekunta saan. Näinä öinä melska hellittää, on kotvan kaikki selvää. Ja kumman helppo ymmärtää, sä lepäät vierelläin, kun käännyn sua päin. Mä hetken aikaa vaistoan.
yhdessä ja tämän saman maailman. Niin särkyvää on onni tää, niin mitättömästä voi kaikki sirpaleiksi sälähtää. Niin särkyvää, kun meitä kehoitettiin rakkaudesta huolta pitämään. En voinut ymmärtää se kuinka helppoa niin on särkeäkään, mitä meille silloin jää. Luuria, mä metsästän. Luuria, mä metsästän. Saalista huipputarjoukset nyt. Telian huikeat luurin metsästyspäivät ovat taas käynnissä. Bruno, lenkille. Lenkkivakkara. Moi ei. Mitä sinun polvikivullesi oikein tapahtui? Ahaa, Voltaren kipugeeli. Voltaren Forten lääkeaine varastoituu ihoon ja vapautuu sieltä kudoksiin, lievittäen kipua jopa 12 tunnin ajan. Terve meno. Voltaren, Suomen ostetuin kipugeeli. Leffoja joka päivä ysiltä ja sunnuntaina koko päivä. I'm still here. Did you tell Kruger I was slow dancing this damn ship while you guys were getting chopped up? Yeah. She has a new boyfriend, doesn't she? What brings you here, Charlie? A little bit peaked, Charlie, boy. Everything all right? Hero. Pyhitetty leffo. You have it? No. Chocolate Charlie for love. Ei saa itkeä kitistä, vaikka oisikin ikävä.
ei saa nauraa kikattaa, vaikka kaikki huvittaa, en enää muuta kuulla saa. Kuin älä. Nostan kaikki kapina, tää lasten asia. Ei jaksa kuulla napina, just kun on mukavaa. Nyt lasten omassa Happy Meal-ateriassa mukana Ugly Dolls -elokuvan hahmot. Kipua vastaan. Tuttu Burana. Orion Pharma. Besel. Hyvinvointia auringon kukka, pellavan siemen ja rypsiöljyistä. Besel, tietysti sydänmerkkituote. Hyvinvointia kasvipohjaisilla omega-3 rasvahapoilla. Besel Original, nyt myös isommassa pakkauskoossa. Beyond, laadukasta lohta vauhdikkaisiin seikkailuihin. Juureksia, joiden avulla jaksaa kaivaa. Hitaita hiilihydraatteja pitkille lenkeille. Beyondin pääraaka-aineena on aina lohi, kana tai lammas. Valmistettu luonnollisista raaka-aineista. Nyt myös viljattomana. Beyond. Uutuus K-supermarketista. Sokeriton ja raikas virvoitusjuoma. Hartwall Jaffa vihreä omena. 265 pullo. K-supermarket. Tavallista parempi ruokakauppa. Anna leikkien jatkua. Salvequick Aqua Block on 100-prosenttisesti vedenpitävä laastari. Stop shouting in the staircase! Sorry, Mama. One reusable bottle can save hundreds of plastic bottles. So say goodbye to plastic bottles and say hello to SodaStream. Nyt superhymyilyttää. Tallinkin kesämarkkinoiden superpäivät. Parannut nyt seikkailut lähelle, niin matkustat mukavammin samalla rahalla. Tallink.fi/markkinat. Meillä kaikilla on toiveita ja haaveita ja ideoita, jotka jäävät odottamaan jotain jollain tavalla sopivampaa ajankohtaa. Itse kunkin sisimmässä kuiskaa ääni, joka muistuttaa, että sitä ja sitä pitäisi vielä joskus tehdä. Ei se joskus koskaan tule. Elämä on käynnissä juuri nyt. Elä se, sillä kaiken voi korvata, paitsi elämän. Sitä. Luuliko se, että se on limppariin? Kato näin. Atria Grill & Clay Skola. Kautta aikain parasta grillattavaa suomalaisesta kanasta. Maailmassa on 3,5 miljardia naista, eikä heistä yksikään ole samanlainen. Miksi siis heidän siteidensä pitäisi olla? Always My Fit. Löydä juuri sinun muodoillesi ja vuodollesi sopiva istuvuus. Always Ultran Secure Guard-muotoilu antaa jopa 100-prosenttisen suojan. Rewrite the rules, always. We all care about amazing taste. That's why we make our mayonnaise with real simple ingredients. Keeping it 100% real, Hellmann's brings out real taste. Luuria, mä metsästän. Luuria, mä metsästän. Saalista huipputarjoukset nyt! Telian huikeat luurin metsästyspäivät ovat taas käynnissä!
Tämä tyhjyys ei sinusta täyty, se on liian pohjaton. Tämä roihu ei sinusta sammu, toinen syttymään saanut sen on. Tämä yö on liian pitkä, ja päivä ei loppua nää. Ja kun aamu on noussut jälleen, ilta jonnekin kauas jää. Yö on minussa ikuisesti, se unini kietoutuu. Ja tämä tuska sisälläin polttaa, kuin kituen palava puu. Yö on minussa lakkaamatta, se ei väisty milloinkaan. Ja vain entistä kiikeämmän kivun muistot tuo mukanaan. Olen eksinyt pimeän yöhön, enkä luokses löydäkään. Pilvet peittävät surjuta silmät, kädet väsyvät lämmittämään. Minä itken kyynelitte, on katseeni katkera kyyn. Ja kun valheelle annan vallan, sielu kerälle käpertyy. Yö on minussa ikuisesti, se on pois lähteneet, jättäneet yöhön yksin kulkijan. On kaikki lähteneet, enää yksin matkaa teet, kun kaikki pois on lähteneet. Joo, ne rakasti sua niin, lapsen kasvot meikillä vain peitettiin. Meikki rapistunut on, ja vain kylmän kohtalon sai lapsi, jota rakastettiin niin. Kaiken tämän jälkeen hän on
No kyllä mä jään eniten kaipaan niitä puhelinsoittoja, että mitä sulle kuuluu. Ja sit kun vastaa, että no hyvä, niin, mutta mitä sulle oikeesti kuuluu. Että tätä niin kuin, näin, ton tyyppisiä ihmisiä ei niin kuin tässä hektisessä nykymaailmassa taho oikein niin kauheasti olla, jotka ihan oikeesti välittää noin paljon. No tää muistokonsertti on kyllä niin kuin, se on niin iso juttu, että mä en oikein osaa sitä pukea sanoiksi, että siinä on niin kuin mielettömästi tunnetta ja niin kuin ikävää mukana, mutta tosi hienoa ja kunniakasta olla mukana. Ja sitten ihan loistavia niin kuin ykkösketjun artisteja täällä mukana, että on hienoa olla heiltä niin kuin imemässä tavallaan oppia ja kaikesta tästä hommasta, mikä itselle on kuitenkin vielä suht niin kuin tuoretta tavallaan. Sä et rakasta rakastamalla trendilehtien ohjeiden mukaan. Olet siinä, kun aiemmin ei osannut kukaan. Ja mä tiedän, tää ei oo testi, jolla mun luonnetta mitataan. Vaikka kauan sut löytää kesti, mä väsynyt en uskomaan. On meillä onnellisia vuosia, tähtiin kirjoitettuja. Meillä on kuu, joka uusiutuu, joka kierrolla on meillä onnellisia. Onnellisia vuosia, mitä muuta voi toivoa, oot sen löytymistään odottanut, osa minua. Me ei päästetä toistemme väliin. Tämän maailman ääntä ja vihaa, meillä on rohkeutta kuiskauksiin ja voimaan jakaa. Nämä päiväni taivaan alla, tahdon vierelläs hengittää. Joka aamun, illan ja yön, niin kauan kuin on elämää. On meillä onnellisia vuosia, tähtiin kirjoitettu. Meillä on kuu, joka uusiutuu, joka kierrolla. On meillä onnellisia vuosia, mitä muuta voi toivoa. Oot sen löytymistään odottanut, osa minua. Tähtiin kirjoitettuja, meillä on kuu, joka uusiutuu. On meillä onnellisia vuosia, tähtiin kirjoitettuja. Meillä on kuu, joka uusiutuu, joka kierrolla. On meillä onnellisia vuosia. Minua. Hyvä yleisö, Markus Salo. Jani Klemola. Luuria mä metsästän. Luuria mä metsästän. Saalista huipputarjoukset nyt. Telian huikeat luurin metsästyspäivät ovat taas käynnissä. Onni piilee pienissä hetkissä.
Uudistuneet Fazer makeat piirakat ovat täyttä herkkua. Tässä on Jussi Ridanpää Loopilta, moi. Loop ja RMI järjestävät vuoden älyttömimmät bileet juhannuksena Raumalla ja Loop ottaa haltuun myös RMI:n VIPin. Kuuntele mua Loopin aamussa arkisin, osallistu Skabaan ja ole RMI:n VIPin. Kädet ilmaan. Novelle Lastenvesi on sokeriton janojuoma lapsille, jotka eivät tarvitse tippaakaan lisäenergiaa. Makuina pirteä jäätelökesä ja herkullinen päärynä. Meillä kaikilla on toiveita ja haaveita ja ideoita, jotka jäävät odottamaan jotain jollain tavalla sopivampaa ajankohtaa. Itse kunkin sisimmässä kuiskaa ääni, joka muistuttaa, että sitä ja sitä pitäisi vielä joskus tehdä. Ei se joskus koskaan tule. Elämä on käynnissä juuri nyt. Elä se. Sillä kaiken voi korvata, paitsi elämän. Tässä on Oona. Oonasta melu kuulostaa hyvältä. Siitä saa jotain hienoa. Kaikesta voi tehdä musiikkia. Sillä Oonalla on ideoita ja oikeat välineet. Hei, tauko? Milk slice? Joo, kiitos. Ja mitä sä oot puuhaillut? Lensimme lohikäärmeen maahan. Wow! Wow! Mutta tiesitkö, että lohikäärmeetkin syövät viileitä välipaloja, koska niillä on niin paljon tuulta kurkussaan? Viileä välipalapatukka. Maitoa saa täytettä ilman säilöntäaineita. Kinder Milk Slice. Suuri päivä. Pieni tauko. Oli aika testata, kumpi on yläilmojen mestari. Pian ne kuitenkin ilmoitti radiolla, että tulee myrsky. Meidän piti lentää tosi matalalla. Tuli vähän kiire ja otettiin kisa, kumpi ehtii eka. Onneksi perillä odotti uusi laskeutumisalusta ja laskeutumislupa lennonjohdolta. Jätä jälkesi. K-Rauta. Kehitimme uuden tavan ajaa. Auton, joka on täynnä innovaatioita ja uusinta teknologiaa. Nissan Leaf. Simply amazing. Rajoitettu erä Nissan Leaf täyssähköautoja nyt huippuedullisella 0,25% korolla ilman muita kuluja. Tutustu myös tehokkaammalla akulla ja pidemmällä toimintamatkalla varustettuun Nissan Leaf E-Plus-mallistoon. Kulta. Mm-hmm. Muistatko moneksi sen Aleksin? Sen pankkityypi. Niin se aina osti mulle. Ei mitään. Osoitteessa smarta.fi voit hakea lainaa aina 60 000 euroon asti ilman vakuuksia. Smarta. Vertaile lainoja fiksusti. Luuria, mä metsästän. Luuria, mä metsästän. Saalista huipputarjoukset nyt. Telian huikeat luurin metsästyspäivät ovat taas käynnissä. Pettymään.
Kyllä mä jään Ollissa kaipaamaan sitä ystävyyttä, sitä semmoista, niin kuin sitä arkista sellaista viikoittaisia puheluita, päivittäisiä tekstiviestejä ja sitä semmoista, niin kuin, semmoista auttavaa puhelinta mun kohdalla, koska se oli aina niin, että jos mulla oli ihan mitä tahansa kysyttävää liittyen ihan mihin tahansa aiheeseen, niin Ollilta löytyi aina vastaus, että siinä oli kyllä semmoinen yleispätevä ja erittäin viisas mies, joka niin kuin aina jotenkin, hänellä oli aina usein joku omakohtainen kokemus siitä aiheesta ja osasi sitä kautta niin kuin auttaa ja neuvoa. Sellainen aukko on kyllä tällä hetkellä elämässä. Nyt mennään ihmisen poikaan. Jo poika kiskoo pojan unta vuoteessaan, ennen kuin loppuun iltasadun saan. Mä istun hetken ja mietin maailmaa, ihmisen poikaa se odottaa. Voi kuinka kaunis poika onkaan tosiaan, ei muuhun pysty hän kuin uutta oppimaan. Hän siinä kylkeänsä kääntää, miehekkäästi ääntää. Hän matkaa taittaa linnun radallaan ja nukkuu vaan. Voi kumpa matkas onneksi koituis, vihaa katkeruutta et tuntis joutavaa. Voi kun oisit viisaampi kuin isäs milloinkaan, kunpa oppisit ajattelemaan. Niin poika kiskoo pojan unta sikeää, kehtolaulu kesken taas kerran jää. Liukenee yöhön murheet aikuisen, ihmisen poikaa kun katselen. Voi kuinka kaikki valtias noin olla voit, me sinut tehtiin, mutta sinä meidät loit. Siinä tuhiset ja puhkut pelkkää voimaa uhkuen, mun silmänurkki matkaateet. Voi kumpa matkas onneksi koituis, pihaa katkeruutta et tuntis joutavaa. Voi kun oisit viisaampi kuin isäs milloinkaan, kumpa oppisit ajattelemaan. Kumpa matkas onneksi koituis, pihaa katkeruutta ruutta et tuntis joutavaa. Voi kun oisit viisaampi kuin isäs milloinkaan, kumpa oppisit ajattelemaan. Jo poika kiskoo pojan unta vuoteessaan, ennen kuin loppuun iltasadun saan. Luuria mä metsästän. Luuria mä metsästän. Saalista huipputarjoukset nyt.
Telian huikeat luurin metsästyspäivät ovat taas käynnissä. Herkkua joka lusikalla. Keksimuroilla tai raikkaan hedelmäisenä. Fatserin Domino ja Tutti Frutti nyt jäätelönä. What were you thinking? So we're saving the galaxy again? I guess. Awesome! Guardians of the Galaxy, Volume 2. TV ensi-illassa sunnuntaina 9:00. Nelonen. OPH Nordica, EFOS 460. Johdoton varsiimuri, joka takaa maksimaalisen puhdistustuloksen kodin kaikilla pinnoilla. Jopa kaikkein hankalimmissa ja pimeimmissä kohdissa. Se on tehokas herkilläkin pinnoilla. EFOS 460. Suomen fiksuin imuri. OPH Nordica. Designing good life. Atria Tomahawk. Kautta aikain parasta grillattavaa suomalaisesta lihasta. Niin, Jenni. Ups! Melkein pudotin puhelimeni. Tämä uusi Latsuup näyttää aivan mahtavalta. Aa, tässä on kanaa herkkuliemessä. Erään riivion käytöksestä päätellen se myös maistuu melkoisen hyvältä. Uusi Latsuup. Vastustamattoman maukas hetki. Milloin vain. Purina. Kehitimme uuden tavan ajaa. Auton, joka on täynnä innovaatioita ja uusinta teknologiaa. Nissan Leaf. Simply amazing. Rajoitettu erä Nissan Leaf täyssähköautoja nyt huippuedullisella 0,25% korolla ilman muita kuluja. Tutustu myös tehokkaammalla akulla ja pidemmällä toimintamatkalla varustettuun Nissan Leaf E-plus-mallistoon. Bioska. Pienet teot kasvavat isoiksi. Tutustu Bioskan 100-prosenttisesti biohajoaviin tuotteisiin osoitteessa bioska.fi. Juustoportin vapaalehmän maitojen hiilijalanjälki on nyt hyvitetty. Vihdoinkin hiilineutraalia maitoa, josta nauttivat kaikki. Luuria, mä metsästän! Luuria, mä metsästän! Saalista huipputarjoukset nyt! Telian huikeat luurin metsästyspäivät ovat taas käynnissä! Muista myös itseäs, tahtoisin enkä vois häviä.
Olen kyynelten meressä sukeltanut, olen nähnyt ne murheiden maan, joista laulaa ja surustan sai juopunut, aiheita lauluunsa saa. Olen helvetin tulessa kärventynyt, nahkaani vieläkin polttaa. Mutta veri on punaista suonissani, vielä virtaa se valtoimenaan. Sinä katsot mun silmiin kuin olisin mies, jolle ei ole määränsä päätä. Myönnän tuskin mun järkeni kaikkea ties, mutta sydän se ei ole jäätä. Olen hengissä vielä ja ylpeäkin, ylpeä kaikesta siitä. Vasten kuolemaa taistelen taisteluni, ei se helpolla kaulaani niitä. Vielä ottaa se voiton, mä ymmärrän sen, kun on aikani mullassa maata. Sain lahjaksi elämän ihmeellisen, en hetkeäkään pois heittää sanaa. Mutta olen rakastanut kaiken aikaa. Olen rakastanut taivaan sinne kai. Aamun usvaista outoa taikaa. Olen rakastanut sinun nauruasi. Olen rakastanut kyyneleitä. Minä elän ja kuolen sun edessäsi. Olen rakastanut aina meitä. Olen rakastanut illan hämärää, kun on mun mielestä valkeat pellot. Olen rakastanut tätä elämää, soinkoon sille ne kauneimmat kellot. Olen hengissä vielä ja ylpeäkin, ylpeä siitä. Vasten kuolemaa taistelen taisteluni, ei se helpolla kaulaani niitä. Vielä ottaa se voiton, mä ymmärrän sen, kun on aikani mullassa maata. Sain lahjaksi elämän ihmeellisen, en hetkeäkään pois. En hetkeäkään pois heittää satan. Ollilla oli aina semmoinen kauhean kannustava asenne mun tekemiseen ja se ehkä sillä tavalla, kun mäkin hyppäsin englanninkielistä musiikista negatiivista suomenkieliseen, niin joskus tuntui, että tai se, mä aloin sooloartistina tekemään ja aikaisemmin mä olin jakanut sitä vastuuta, niin kun mä olin ollut yksi niin kun semmoista porukasta, vaikka toki mulla on nytkin hieno porukka, tehdään soolona bändi ja crew, mutta mä tavallaan kannan vastuun täysin itse omista teoistani ja ratkaisuistani sooloartistina, niin se on ihan uusi tilanne. Niin Olli oli semmoinen kannustava, että sä vähän niin kuin kyseli, että miten on mennyt ja mitä seuraavaksi, mitä sä meinaat ja mikä on niin kuin,
miltä nyt tuntuu. Tiedätkö, että se oli oikeasti todella vilpitön. Siinä ei ollut mitään, niin kun, tuntui, että kun Ollin tapasi, niin sillä oli aina sillä ei ollut mitään ketuhäntää kainalassa, vaan se oli täysin pyyteetöntä semmoista aitoa ihmisestä ihmiselle. Jos sä välität ihmisestä, niin semmoinen ihminen on, semmoinen Olli oli. Sinä hienon työsi tehneenä käyn nukkumaan. Sinä hetken rauhoitut ja olet vaan. Kaikki varmaan tahtoisi, et joku työstään kiittäisi. Vaan yksin jää ja yksin unet näen. Sinä hienon työsi tehneenä käyn nukkumaan. Vaikka ehkä rauhoitut et unta saa. Sillä mietit miten käy, jos ei missään enää näy. Heitä jotka jaksaa sinua ymmärtää. Tampere kädet! Kiitos ja kunnia aina jäävät saamatta. Kuka sankariksi nostaa raskaan työnsä raatajan. Kiitos ja kunnia aina jäävät saamatta. Kuka varjoista sut huomaa, missä sinua odottaa. Kiitos ja kunnia. Vaikka tiedät tarkkaan, mikä sua odottaa. Teet pienen kierroksen, tätä maailmaa tarkkailen. Silti edelleen sä uskot hyvyyteen. Sinä seuraavana yönä jälleen nouset. Vaikka harteillasi kannat maailmaa. Sinä katsot eteenpäin. Aina vain eteenpäin, kai siitä saa sä voimaa jatkaa näin. Tampere kädet ylös! Kiitos ja kunnia, aina jäävät saamatta. Kuka sankariksi nostaa raskaan työnsä raatajan? Kiitos ja kunnia, aina jäävät saamatta. Kuka varjoista sut huomaa, missä sinua odottaa? Kiitos ja kunnia. Ja sit otetaan oikea käsi ylös ilmaan näin. Ravistetaan kunnolla. Vasen viereen kaveri. Ja keinutetaan laivaa. Hienoo! Kuuluuko perälle asti kaikki kädet ylös nyt? Kiitos ja kunnia. Aina jäävät saamatta. Kuka sankariksi nostaa raskaan työnsä raatajan? Kiitos ja kunnia aina jäävät saamatta. Kuka varjoista sut huomaa, missä sinua odottaa? Kiitos ja kunnia, kädet! Kiitos ja kunnia. Päässäni teen, jos siirtoo seuraava. Mietteitään ei vältellä voi, vaikka ne näin satuttaa. Katson sua ja rakastankin, niin kuin aikoinaan. Vaan nyt tähtis kirjoitettu
pystyn jo aavistamaan. Meissä on voimaa, mä epäilen en vuosien varjostamaan. Sävyjä, joita ei kirkkaaksi kai enää saa. Mitä tapahtuu, jos lähden, minne tuulet vie? Sinne, miss on puhtaan taivaan alla uusi tie. Mitä tapahtuu, jos lähden tuntemattomaan? Loppuuko maailma siihen vai alkaako vaan uudestaan? Astelit tien päähän, laskit laukun, seisoit siinä vaan. Jos hyvästit ei mahdu, hetkeen yhteen sanaan, täytyy luottaa, että vielä tavataan. Vielä jossain, tänään maasta sataa taivaaseen, kauniimmin kuin koskaan. Ikuisuuteen haihtuen, en voi sua täällä pitää, et voi mukaan ottaa mua, mut sydämessä viivyt tiedän sen. Maasta sataa taivaaseen, kauniimmin
Yhteistyössä Fixus. Auton varaosat, varusteet ja huollot reilusti merkkisi mukaan. Sunnuntain Liv-leffa. How old are you? I'm 37. Did you know that? I'm 23. Mom, good to see you. There are some countries where I could get arrested for this. I mean, 23? I thought you said he was 27. Did I? Where does he live? Grand Street. Our time is up. Oikeanlaista kemiaa sunnuntaina 9:00 Livillä. Oh shit. Tämä homman nimi on Futiskierros. Ja kun ohjelmassa on kolme kiivasta kamppailua, on odotettavissa tai ainakin toiveissa, että verkot pannaan kunnolla köttöröön. Hieno peli, täällä on lisää tällaisia. Terävä laukaa, sinne menee! 40-vuotias mies harrastanut seksiä 53-vuotiaan naisen kanssa. Jäänet nalkki. Onhan tää sellainen keissi, että en mä tätä minä missota. Tää voi vähän kirkasta. Syke. Uudet jaksot perjantaista alkaen Ruudussa. Ja ensimmäiset kaksi jaksoa myös 9:00. Pesäpallossa paras tunne tulee voittamisesta ja tavoitteen saavuttamisesta. Voittaminen tuntuu siltä, että on saavuttanut jotain. Kun joukkuekaveri onnistuu, se tuntuu myös itsestä hyvälle. Voittaminen tuntuu mahtavalta, kun on tehnyt paljon töitä sen eteen. Tunteet pelissä. Tunteet pelissä. Tunteet pelissä. Tunteet pelissä. Alusta loppuun. Maailma ja koskenlaskija muuttaa muotoaan, mutta maku pysyy. Vahva vaikutus aidosta juustosta ja vuodesta 1933. Kokeneena vaellusoppaana pidän mukanani luottotarvikkeita, etenkin Compeedia, kun jalkarakot iskevät. Compeed pehmustaa, imee ylimääräisen nesteen, lievittää kipua välittömästi ja pysyy paikallaan. Joten missä liikutkin, Compeed pitää sinut liikkeessä. Helsinki, 1952. Olympialaiset. Kaupungin ravintoloiden täyttyessä tuhansista vierailijoista niiden kiirettä helpottamaan syntyy juoma, jollaista maailma ei ole ennen nähnyt. Hartwall Original Long Drink. Olisinpa nyt puhelinneuvottelussa. Olisinpa nyt kokoamassa huonekaluja. Olisinpa nyt tilintarkastuksessa. Ford SUV-mallisto. Elämykset odottavat. Oletko mukana? We all care about amazing taste. That's why we make our mayonnaise with real simple ingredients. Keeping it 100% real. Hellmann's brings out real taste. Toivotamme kesän tervetulleeksi mahtavalla tarjouksella. Nyt kaikki kesätuotteet, ota 3, maksa 2. Tarjoamme edullisimman. Tarjous voimassa sekä myymälöissä että nettikaupassa. Dressmann. Kaikille miehille. Pringles has entered the game. Mash it. Mash it really good. Mash it. Mash it. Mash it real good. Mash it. Osta nyt. Maksa myöhemmin. Nyt kun mä tunnen sen, kun hetken sinisen, maailma pyörii, mä oon paikoillaan, aion tarinani kirjoittaa. Oli aika testata, kumpi on yläilmojen mestari. Janne kuitenkin ilmoitti radiolla,
että tulee myrsky. Meidän piti lentää tosi matalalla. Tuli vähän kiire ja otettiin kisa, kumpi ehtii eka. Onneksi Perillä odotti uusi laskeutumisalusta ja laskeutumislupa lennon johdolta. Jätä jälkesi. K-Rauta. Meillä ei turhaan huuhdella näitä osia. Seuraa minua. Uudet Fairy Platinum Plus astianpesutabletit. Yksi, kaksi, täältä tullaan! Tehokas vaikeimmillekin sotkuille ja armoton sameudelle. Katso, miten ne kiiltää! Ei ihme, että Fairy Platinum Plus on testivoittaja TestFaktan testin perusteella. Sillä lailla! Musta jokainen voi vaikuttaa asioihin sillä, että pyrkii tekemään pieniä oikeita valintoja oikeassa kohdissa. Samahan niissä on kyllä se, että pienillä jutuilla saa itselleen tosi hyvän fiiliksen. Uudet Arla Luonto Plus purkit ja kannet voi kierrättää kartonkikeräyksessä. Kehitimme uuden tavan ajaa. Auton, joka on täynnä innovaatioita ja uusinta teknologiaa. Nissan Leaf. Simply amazing. Rajoitettu erä Nissan Leaf täyssähköautoja nyt huippuedullisella 0,25% korolla ilman muita kuluja. Tutustu myös tehokkaammalla akulla ja pidemmällä toimintamatkalla varustettuun Nissan Leaf E-plus-mallistoon.